Nauhoittaa jo. Joo. Okei. Moi, Nipi täällä. Anteeksi, Nipsu ja Epsun Yu-Gi-Ohista. Minä vihaan vieläkin tota nimeä. Joo, Emeli avasi. Anteeksi, No joo. Epsu avasi. Ei oikeesti. Joo. Epsu avasi äsken 14 boosteria. Sitten mietin, että no, minäkin käyn ostamassa niitä boostereita. Kun ei sieltä Trissulla tullut, se tyhjentä se paketti kuitenkin aika Niin. hyvin. Mutta se Trishula ei oo most sieltä boksista, että sitä minä nyt toivon, että... Se tulee tästä boosterista. Eikä tule. Tulee. Minä laitan se tuohon jo. No sai se. Tietenkin. Näin kato kääreet säilyy ehjänä. Strawberry, voiko olla? Javeli. No on nyt ihan turhia noi super. Kudappi. Good up. Tuo on jäljellä tuolla. Ihan varmaan tulee Rishula siitä. Ei tuu. Näin nää pitää avata. Mihin näitä tarvii oikeesti? No, Naturia tuli hirveesti. No, Triarmi. Tri-arm. Tykkäät synkroista? Synkroja tulee, se on plussa. Vielä kun se Rishula vetää sit täältä. Kato, kaikki näin nätisti auki. Ja Birdmanniakin odotettais täältä. Tulee Epsulle. Ei tullut. Se on toi, mikä sen nimi on? Barcha! Just se. Kaikki synkroja. Se on se viimeinen. Se ei saa olla synkro. Saanko jokaisen sun tupla synkro, mitä sä äsken vedit, et hemmetissä. jos tulee Trishula? Et se, jos sä saat Trishulan, et siellä lisää tarvii. Ja Birdman. Birdman! It's mine. Menee Emelille vaihtoon. Hetke hokki, sitäkään minä vetän. Ei tullut. Ei ollut Trishulaa. Mikä se on? Diaraina. Dianaira. Noniin. Ei ollut Trishula. Elikkä se on vielä siellä boksissa jäljellä. Ehkä. Ehkä. Mitä tuli? Näitä vielä kaikki secretit siitä. Elikkä Dragonite Knight Barcha, Triarem, Kudappi ja Dianaira. Ja Birdman. Se menee Emelille vaihtoon. Onko nerokosta loppusanaa?